Hidastaminen ei ole laiskuutta, se on itsensä kuuntelemista. Me elämme maailmassa, jossa tekemisellä on arvoa, missä kiire on merkki merkityksellisyydestä ja väsymys jotain, mitä pitäisi vain sietää. Mutta keho ei toimi sillä tavalla, eikä mieli. Todellinen itsensä kehittäminen ei aina tarkoita kasvamista ulospäin. Usein se tarkoittaa palaamista sisäänpäin. Kysymystä, miltä minusta oikein tuntuu. Kun hermosto on jatkuvasti ylikuormittunut, emme kuule itseämme, emme tiedä mitä haluamme. Emme tunnista rajoja ennen kuin ne ovat jo ylitetty. Luonto ei kiirehdi, silti kaikki tapahtuu ajallaan. Puut kasvavat omaan tahtiinsa, joet virtaavat ilman pakottamista. Luonto muistuttaa, että rytmi on tärkeämpää kuin vauhti. Jos tunnet väsymystä, tyhjyyttä tai halua pysähtyä, et ole rikki. Ehkä olet vain ollut liian kauan irti omasta rytmistäsi. Itsensä kehittäminen voi olla myös lupa levätä, lupa olla keskeneräinen, lupa valita pehmeys. Kysy itseltäsi tänään vain yksi asia. Mitä minä tarvitsen juuri nyt? Vastaus saa olla hiljainen. Se riittää.